Helsinkiläiset, jotka vielä ette ole käynyt Vartiosaaressa, tulkaa ihmeessä. Se on ihan mahtava paikka. Pitkälti luonnontilaisena säilynyt Vartiosaari sijaitsee Helsingin Laajasalon itäpuolella. Kaupunkilaiset pääsevät sinne kesäisin laiva- ja venekyydillä, pakkastalvina jään yli. Vartiosaari on esimerkki lähellä asukkaita sijaitsevasta lähiluontokohteesta, jota ei missään nimessä pidä rakentaa. Vuoden 2016 asemakaavassa 5 000–7 000 kaupunkilaista asutettaisiin saaren keskiosaan. Tämä vastaisi Katajanokan asukastiheyttä. Vartiosaaren läpi on kaavailtu myös raitiotietä. Tämä ja myöhemminkin suunnitelmissa pyörinyt järeä silta yli Reposalmen tuhoaisi saaren luontoarvot perusteellisesti. Täällä ollaan Vartiosaaressa. Itä-Helsingin helmi, Itä-Helsingin seurasaari, Helsingin merellisen strategian yksi tärkeimpiä kohteita, lähiluontoa, virkistystä. Täällä on metsää, täällä on valtavasti puita, luontoa, kesällä lampaita. Tää on ihan mahtava paikka. Tää on niin lähellä keskustaa, että tuolla näkyy metrorata. Metro kulkee siitä kaukaisuudessa. Tuolla on Ramsinniemi takana. Ja sitten tällaiset maisemat tässä lähellä. Miettikää, että Helsingissä on tällainen paikka. Helsinki on kuitenkin eurooppalainen metropoli, pääkaupunki. Tuonne Rastilan metsään pääsee metrolla keskustasta. Tänne pääsee tänne Vartiosaareen julkisilla. Vähän kävelee ja pieni pätkä laivalla merellä, niin ollaan täällä. Onhan tämä aika ainutlaatuista. Suomi tunnetaan maailmalla kahdesta asiasta. Huippulaatuista peruskoulutuksesta ja puhtaasta luonnosta. Nämä on myös Helsingin brändivalttia tulevaisuudessa. Näistä meidän täytyy pitää kiinni. Koska jos me menetetään nämä, niin ei me pystytä millään houkuttelemaan tänne. Ei turisteja, eikä sit ulkomaisia työntekijöitä, näitä oikeita huippuosaajia. Joita me tänne tarvitaan ja joita me tänne mielellään otetaan vastaan. Mun Helsinkini on avoin, turvallinen ja viihtyisä. Meille kaikille. Jokaisella pitää olla lähiluonto lähellä ovea 15 minuuttia. Omalta kotiovelta pitää päästä jonkunlaiseen luontopaikkaan. Oli se sitten puisto tai mikä tahansa. Mutta tällaisia paikkoja, kun meillä näitä vielä on, niin säilytetään nyt hyvänen aika nämä, koska nämä on se meidän myös brändivaltti tulevaisuudessa. Tätä on yritetty Helsingin yleiskaavassa, joka 2016 valtuusto, siis ei tällä valtuustokaudella, vaan aikaisemmalla hyväksyttiin. Tännehän piti sen kaavan mukaan rakentaa asuntoja. Jokainen voi ymmärtää, kuinka paljon tästä jää jäljelle sen jälkeen. Ei mitään. Eli tämä menetettäisiin. Onneksi korkein hallinto-oikeus nyt torppasi sen yleiskaavan samalla tavalla kuin nämä muutamat boulevardit ynnä muita. Mä oon puolustanut Vartiosaarta aina. Mä oon puolustanut sitä Uudenmaan maakuntavaltuustossa. Mä oon puolustanut Vartiosaarta Helsingin kaupunginvaltuustossa. Ja nythän sitä ei tällä valtuustokaudella tätä rakentamista ja asumiskäyttöön ottamista ole edistetty. Siitä on tehty ihan päätös, että tällä valtuustokaudella Vartiosaaren rakentamista ei edistetä. Mut nyt täytyy pitää huoli siitä, että myös tulevalla valtuustokaudella Vartiosaari säilyy virkistysalueena, viheralueena, Helsingin helmenä, meille kaikille helsinkiläisille.